Pomeranian kääpiö pystykorvia. Sitten tätä pataa ihan saatana. King Charlesin spanieliryhmä, jossa isä näyttää olevan Black Canthan ja ryhmästä löytyy myös yksi tricolor. Näitähän on 4 eri väriä tässä rodussa. Otetaan edestakaiset liikkeet. Tässä ensin lähdössä liikkeelle Cavalier King Charlesin spanielit. Englantilainen kääpiö, spanielirotu. Oikein oppisesti värittyneitä tuommoiset rikkonaiset hyvät merkit. Sitten ryhmä paide ja ranskan bulldoggeja. Rotunsa parhaita junioreita pyydetään pikkuhiljaa kerääntymään tuonne kokoontumiskehän luokse. Siis rotunsa parhaat juniorit kokoontumiskehään, kiitos. Tässä on ryhmä valkoisia bologneeseja, italialainen Dijon-tyyppinen rotu. Sitten pitkäkarvaiset chihuahuat. Chihuahuahan on näistä kääpiöpoiraroduista, tai itse asiassa kaikista roduista, yleisesti se pienin. Sitten Prahan rottakoirat. Emä näyttää olevan tuommoinen suklaa tämän värinen ja jälkeläiset sitten bläkkän tämän värisiä. Ryhmä Pomeranian. Kääpiö pystykorvaksi kutsutaan välillä myös. Ja viimeisenä vielä King Charlesin spanieliryhmä. Sukulaisrotu tuolle ensimmäisenä nähdylle Cavalier King Charlesin spanielille. Ja heillä on myös samat värit näillä kahdella rodulla. Ja jatkoon pyydetään Cavalier King Charlesin spanielit, ranskan bulldogit. Bologneeset ja pitkäkarvaiset chihuahuat vielä. Sanotaan King Charlesin spanielille kiitos sieltä. Neljänneksi
sijoittuu näistä neljästä hienosta ryhmästä. Ranskan bulldogit. Ranskan bulldogin nimi on Jolandan Belle Epoque. Sen omistaa Tanja-Maria Mansteen. Kolmanneksi sijoittuu Cavalier King Charlesin spanielit. Kennel Aranel Galaxy omistaa Pauliina Lantta ja Evelina Lantta. Ja otetaan nämä kaksi parasta ryhmää vielä kerran ympäri. Ryhmä Bolognese ja ryhmä pitkäkarvaisia chihuahuita. Ja voiton vie ryhmä pitkäkarvaisia chihuahuita. Se on kennel, anteeksi, ei ole kennel, vaan nartun nimi on Biscuits Tickle Me, omistaa Eija Metsäranta ja Annika Kammonen. Ja toiseksi tulee Bolognese, Bonien, Gone with the Wind, Erja Nieminen ja Pirita Kinnunen omistaa. Ja jos on vielä roppisa parhaita junioreita, ketkä ei ole kokoontumiskehällä, niin kiireen vilkkaa sinne.